päivän teemana on 3 askelta Venäjän markkinoille. Ennen kuin mä päästän teidät tai Mikan estradille, niin mä käyn kuitenkin pikkasen asioita globaalista markkinoinnista ja Googlen näkökulmasta. Ja mitä Google tietää venäläisten matkailutottumuksista. Käytännössähän Googlen kautta teillä on koko globaali markkina hyppysissä. Meillä on yksi erittäin hyvä, tietysti Luxury Holiday-keissin lisäksi tällainen suomalainen perheyritys Hortse, joka myy hevostarvikkeita, satuloita, kypäröitä ja muita. Se on pieni lahtelainen yritys, joka on laajentunut muutamassa vuodessa hevostarvikkeiden Euroopan johtavaksi verkkokaupaksi. Ja aika pitkälle Googlen avulla. Ja mä ajattelin näyttää nyt, päästää taas asiakkaan ääneen. Ja Hortse on suomalainen hevostarvikealan yritys, joka myy loppukäyttäjille hevostarvikkeita. Meillä on iso nettikauppa, josta vaan vastuussa, ja me myydään siitä koko Eurooppaan loppukäyttäjille ratsastustarvikkeita. Hortse myy satuloita, ratsastushousuja, ratsastuskypäriä ja loimia. Hortse teki erittäin paljon perinteisiä markkinointi- ja mainontakampanjoita. Me lähetettiin kuvastoja, flyereita, ja ne on oikeastaan kalliita. Ja viime aikoina me ollaan siirrytty paljon enemmän Googlen ja digitaalisen median käyttöön mainonnassa. Esimerkiksi jos sä haluat ostaa satulan, niin sä menet hakukoneeseen, etsit sanalla satula, jolloin Hortsen mainos tulee tietenkin ensimmäisenä esiin. Sä klikkaat siitä, laskeudut meidän nettikauppaan ja toivottavasti ostat satulan. Hortse maksaa siitä klikkauksesta 10 senttiä, mutta vastineeksi me saadaan 1500 € satulamyyntiin. Google AdWordsin tärkeimmät edut on mun mielestä se, että sitä voi mitata erittäin hyvin. Se on edullisempi ja sen kautta me ollaan päästy kansainvälisille markkinoille helpommin. Ja esimerkiksi siitä me aloitettiin viime vuonna nettimyynti Italiassa, jossa me ei tehty mitään muuta mainontaa kuin Google AdWordsin kautta. Se tuotti mahtavia tuloksia. Molto bene! Siitä oli tyytyväinen yrittäjä. Laitetaan takaisin toi. He eivät ole vielä Venäjällä, mutta kuka tietää, lähivuosina Venäjän markkina on yhtä lailla heillä hyppysissä. No, miten sitten te voitte lähteä miettimään, että minkälaista globaalia kysyntää tuolla eri maissa, vaikkapa Venäjällä, on teidän tuotteille, teidän matkailutuotteille? Meillä on tämmöinen täysin ilmainen Global Market Finder-työkalu. Kannattaa googlata Global Market Finder. Ja sinne voi laittaa oman tuotteen nimen, jos teillä on vaikka maastohiihtoretkiä, hiihtovaelluksia tai jotain, mitä haluatte myydä. Niin tuonne työkaluun laittaa ihan suomen kielellä vaikka maastohiihto. Ja työkalu antaa sitten valitulla maantieteellisellä alueella sen määrän hakuja, mitä tähän tiettyyn termiin liittyen tehdään eri puolilla maailmaa. Ja se suoraan kääntää tuon suomenkielisen termin sitten kullekin paikalliselle kielelle. Ja tässä esimerkiksi nähdään, että Venäjällä tehdään kuukausittain lähes 50 000 maastohiihtoon liittyvää hakua. Voiko rajata muutenkin kuin maiden sisällä, voiko näitä vielä alueellisia? Tässä tulee nyt maakohtaisesti, eli täällä on maaosittain ja sitten emerging market, johon nyt Venäjä kuuluu sitten tässä meidän luokittelussa. Mutta sitten sä pystyt esimerkiksi Insights for Searchista, mikä on sitten se seuraava työkalu, minkä mä näytän, niin sieltä pystyy katsomaan termeittäin, että miten se alueellisesti jakautuu. Mulla on siitä esimerkki. Mutta tässä Market Finderissa niin se on tämmöinen maakohtainen.
Ja tuossa kun mä klikkasin auki, että no mitä siitä maastohiihtoon liittyen haetaan siellä Venäjällä, niin sieltä näkyy vähän, mä en osaa venäjää ikävä kyllä, mutta siellä on ilmeisesti vähän eri termejä siihen maastohiihtoon liittyen. Ja mikä parasta, sieltä työkalun kautta saa myöskin tähän aiheeseen liittyviä avainsanoja listattua itselleen. Ja taaskaan mä en ymmärrä venäjää, mutta tästä voi saada kampanjan rakennusaineet itselleen. Eli näitä avainsanoja käyttämällä, katsomalla vähän, että mikä sopii siihen omaan tarjoamaan, niin voi valkata ne itselleen sopivat ja miettiä vähän, että selvä, että joitain tiettyjä hakuja tehdään noin 6000 kuukaudessa, että halutaanko me se liikenne, olisiko siellä potentiaalisia asiakkaita meille ja laittaa kampanjat pyörimään. Ja sieltä myöskin näkyy viitteelliset klikkihinnat, että tietyillä termeillä jonkin verran ne klikkihinnat vaihtelee. Ja sieltä pystyy vähän sitten miettimään sitä omaa budjettia, että mitä on valmis laittamaan, kuinka paljon niitä klikkejä haluaa ja niitä potentiaalisia asiakkaita. Ja tässä on tosiaan sitten tämä toinen työkalu, joka löytyy, eli Google Insights for Search. Ja tänne mä oon laittanut nyt sen venäjäksi sen maastohiihtotermin, valinnut sieltä alueeksi, että haluan haut, tämän termiin liittyvät haut Venäjällä tehdyt viimeisen 12 kuukauden aikana. Ja täältä mä sitten näen, että mihin vuoden aikaan niitä hakuja aletaan tekemään. Siellä syyskuusta lähtien alkaa pikkasen haut nousemaan ja sitten tuossa vuodenvaihteen tienoilla niin niitä haetaan kaikkein eniten. Ja tämä vähän kertoo sitten sitä, että mihin aikaan ehkä niiden kampanjoiden kanssa kannattaa olla hereillä. Ja tuohon voi syöttää useampia termejä tuohon työkaluun ja katsoa vähän, että miten ne eri haut käyttäytyy sitten toisiinsa nähden. Ja tässä on tosiaan se, että tässä nähdään, että missä alueilla näitä maastohiihtoon liittyviä hakuja on tehty. Ja tässä nyt erottuu Moskova ja Pietarin alueet. Ja nämä onkin, jos mietitään Google-käyttöä, niin Googlen käyttö on yleisintä nimenomaan Moskovan ja Pietarin alueella. Et jos ajatellaan, että se Yandexin tai Googlen markkinaosuus on siinä vajaan 30% hujakoilla, mutta jos mietitään näitä isoja kaupunkialueita, niin siellä käytetään huomattavasti enemmän kuin sen 30% verran sitä Googlea. Eli jos mieli Venäjän markkinoille, niin kannattaa ehdottomasti pitää Google myöskin mielessä. Eli, ja se mitä tuossa toi Hortsenkin edustaja sanoi, niin sillä 10 sentin klikkauksella voi saada myytyä sen 1500 euron satulan tai sen 1500 euron lomapaketin. Eli aika pienellä markkinointi-investoinnilla voi saada aikamoista myyntiä aikaiseksi. Ja siellä on, jotta sitä myyntiä voisi saada aikaiseksi, niin siellä täytyy tietty olla läsnä ja omalla viestillä olla vastassa sitä kuluttajaa. No tässä tosiaan niin kuin muutama fakta siitä, että miten Google asettuu tuohon Yandexiin. Tämä on aika herkullinen asetelma, koska muutenhan globaalisti niin Googlella on melkoisen paljon suurempi markkinaosuus. Jos mietitään, että ketä se Google sitten tavoittaa, niin tosiaan Moskovan ja Pietarin alueella aika nuorehkoa yleisöä, joilla on korkea tulotaso. Eli siellä on myöskin sitä ostovoimaa. Ja he on myöskin varmasti aika matkustavaista porukkaa. Ja sitten Googlellehan kuuluu myöskin tuo YouTube, eli videoportaali, ja se tavoittaa kuukausittain 13 miljoonaa kävijää. Ja jos mietitään, että mikä on videoiden merkitys esimerkiksi matkan ostoprosessissa, niin sehän kasvaa jatkuvasti. Et jos teillä on videosisältöä omista retkistä tai omista hotelleista tai mökeistä, niin sitä kannattaa ehdottomasti myöskin ladata tuonne YouTubeen, tuonne Venäjän puolelle, koska sieltä sitä yleisöä löytyy. Ja Googlella on myöskin banneriverkosto, display-verkosto, joka varsin hyvin tavoittaa tuolla Venäjällä. Me sanotaan Googlella, että Google on ehkä maailman suurin fokusryhmä. Eli me tiedetään, että mitä ne ihmiset haluaa ja mistä ne unelmoi ja minkä tyyppisiä asioita ne on ehkä aikomassa ostaa. Ja tähän me tehtiin
viime vuoden puolella tämmöinen vertailu, että kuinka paljon Venäjällä tehdään Suomeen liittyviä matkailuhakuja. Ja sitten verrattiin sitä siihen, että kuinka venäläisten yöpymiset Suomessa on kehittynyt. Se on toi vihreä käppyrä. Eli voisi sanoa, että tuossa on aika hyvä korrelaatio sillä, että kun Venäjällä haetaan Suomeen liittyviä hakuja, niin sen seurauksena myöskin ne venäläiset ostaa niitä Suomeen kohdistuvia matkoja ja venäläisten yöpyminen täällä kasvaa. Eli haku kertoo, että mihin kuluttajat haluavat ja mihin he matkansa suuntaavat. No ihan lyhyesti ennen kuin mä päästän Mikan vauhtiin, niin katsotaan, että mitä Google tietää venäläisten matkatottumuksesta. Tässä on maailmankartta. Tämä on tämmöinen lämpökartta. Ja se kertoo, nuo punaiset pisteet kertoo, että mihin kohteisiin liittyen venäläiset tekee hakuja. Ja mitä isompi punainen pyörylä, niin sitä enemmän sinne maantieteelliselle alueelle kohdistuu hakuja. Ja Eurooppa on ehdottomasti suosituin maanosa ja Aasia tulee seuraavaksi. Jos mietitään Australiaa ja Saharan eteläpuolista Afrikkaa, niin ne ei ole vielä päässyt venäläisten top-listalle, ainakaan niin kuin hakujen kontekstissa. Ja jos katsotaan vähän tarkemmin, niin Euroopassa erityisesti haetaan Italiaa, Espanjaa, Kreikkaa ja Kyprosta. Ja nämä varmasti hyvinkin korreloi sen kanssa, että mihin venäläiset oikeasti myös matkustavat ja ostavat niitä matkoja. Aasiassa Thaimaa, Intia, Bali ja Kiina nousee aika korkealle. Ja Lähi-idässä sitten Egypti, Turkki ja Israel. Ja tosiaan niin kuin tuossa aiemmin totesin, niin se haku on aikamoinen aikomusten tietopankki. Että tänne jos matkanjärjestäjät Venäjällä järjestävät matkoja, niin varmasti saavat hyvin myöskin niitä matkoja kaupaksi. No mitä sitten Suomeen liittyviä hakuja Venäjällä tehdään? Tuossa koko Suomen kartalla, niin siinä on kaikki Venäjällä tehdyt Suomeen liittyvät matkailuhaut ja taas tuommoinen lämpökartta, eli mitä isompi pallero, niin sitä enemmän siihen kohteeseen liittyviä hakuja tehdään. Ja siellä korostuu lentokenttäkaupungit, koska paljon tehdään totta kai lentohakuja, eli niin kuin Helsinkiin, Ouluun, Tampereelle liittyviä. Ja sitten tässä Etelä-Suomen tai Keski- ja Etelä-Suomen alueella nuo pallerot kertoo nimenomaan niin kuin majoituksiin liittyvistä hauista, että mihin ne kohdistuu. Ja siellä on pääkaupunkiseutu aika hyvin edustettuna, mutta paljon myöskin täältä itärajalta kohteita. Ja suosituimmat kohteet on Helsinki ja Turku, Tampere ja Oulu. Ja majoitustyyppejä, joita haetaan, niin on mökit ja hotellit ja hostellit. Eli niiden sanojen kanssa kannattaa olla sitten hereillä, kun haluaa tehdä sitä mainontaa. Ja miten se sitten taas ajallisesti noi haut, ensinnäkin se mitä me huomataan, niin tässä on useammalta vuodelta näitä Google-hakuja ja majoituksiin liittyviä hakuja laitettu ylös. Ja se mitä me huomataan, niin ne hakujen määrät kasvaa vuodelta todella paljon. Ja koska sitten kannattaa siellä hereillä olla, niin ehdottomasti tuosta kesästä tonne vuoden vaihteeseen. Et silloin erityisesti ja eniten niitä Suomeen liittyviä majoitushakuja tehdään. Ja tässä ei ole taas suomennosta ja minä en venäjän kielen taitoisena näitä kaikkia termejä ymmärrä, mutta meidän noiden datalähteiden mukaan niin nämä on ne Suomeen liittyvät suosituimmat haut. Ja Googlessa tehdään myöskin englannin kielellä merkittävä määrä hakuja. Eli siellä kun tekee venäjänkielisiä kampanjoita, niin kannattaa myöskin olla englanninkieliset kampanjat mukana. Se on pieni vaiva kopioida ne englannin kielellä. Erityisesti tällaisia termejä haetaan Googlen kautta kuin Hotel Helsinki, Kotka Hotels, Imatra Hotels, Tampere Hotels. Eli just näihin niin kuin suosituimpiin kohteisiin liittyen tehdään myöskin paljon englanninkielisiä hakuja. Mutta tämmöisen pienen ja lyhyen johdannon jälkeen, niin ole hyvä Mika, kerro omat kokemukset. Minun nimi on Mika Roivainen ja tulen semmoista yrityksestä kuin Luxury Holiday. Niin meidän oikeastaan liiketoiminta rakentuu hyvin pitkälle Venäjän markkinaan. Eli me tehdään noin 50% meidän liikevaihdosta Venäjälle.
niin siellä on näin, niin 20% on sit muut maat ja 30% on Suomi-osuus siinä, että suurin osa tulee siis meidän toiminnasta Venäjän markkinasta. Ja kiitoksia Niinalle tuosta alustuksesta, niin oikeastaan lähdetään käymään tarkemmin sit läpi sitä, että mitä konkreettisia asioita meidän pitäisi tehdä Venäjän markkinassa, että me pystytään tekemään kannattavaa liiketoimintaa verkossa. Eli tuloksia verkossa. Mulla itsellä on näin, niin historia näin, niin noin 15 vuotta on toiminut IT-alalla, eli siis siellä on hyvin pitkä pohja siihen, eli siis tietysti se on hyvin luonnollinen asia, verkko, ja sen kanssa on ollut hyvin paljon tekemisissä, tehnyt Suomessa noin 100 eri projektia eri segmenttiin, ja tänä päivänä sitten näin, niin meidän liiketoiminta pohjautuu täysin verkkoon. Eli oikeastaan muutama kysymys, eli siis kuinka monella on verkkokauppa, eli miten oikeastaan ja siis myytte verkossa palveluita, eli muutama. Kuinka moni on tehnyt markkinointia Suomessa tai Venäjällä verkossa? Parikymmentä. Eli tästä sitten sanotaan näin, että yritetään, jos teillä on kysymyksiä, niin pysty vähän selittämään tarkemmin asioita. Eli siis tässä mennään aika syvälle asioiden kanssa ja pyritään kumminkin saamaan, että saisitte siitä kokonaisnäkemyksen, että miten noita asioita on tehty verkossa. Eli mitä tein ensimmäiseksi, eli siis meillähän on siis, kun lähdetään verkkoon tekemään Venäjälle lähinnä, eli siis meillähän tietysti toimii Suomi, Englanti ja Venäjä on ne kielet, millä me tehdään, eli me tehdään kaikki toiminto niin 3 kielellä, ja ensimmäisenä, kun lähdetään hakemaan markkinointia verkossa, niin pitää miettiä se, että minne me siis se ihminen lasketaan ja minne se ihminen laskeutuu, kun se tulee meidän verkkokauppaan. Eli sen jälkeen ohjattiin liikenne Google AdWordsillä ja display-verkostolla. Tietääkö kuinka moni mitä tarkoittaa display-verkko? Eli jos pikkusen siitä vähän, eli siis sehän on verkko, joka on eri web-toimijoilla, esimerkiksi blogeissa, niin pystytään julkaisemaan noita mainoksia, että se ei ole suoraan Googlen hakuun, vaan se esitetään niitä palveluita, mainoksia, bannereita näihin eri verkkosivustoille. Sen jälkeen rakennettiin siis siihen palveluun riittävä markkinointivaranto, eli kerättiin liidejä, eli siis mä en tiedä tarkkaan suomennosta tuohon, eli se on assetti englannin kielellä, mutta eli periaatteessa kerätään potentiaalisia asiakkaille, joille pystytään tarjoamaan lisäarvoa. Tämän jälkeen lähdetään miettimään sitä, että miten me pystytään sitä asiakaspohjaa kasvattamaan, kun me on kerätty niitä markkinavarantoja, esimerkiksi sähköpostilla, tuodaan lisäarvoa niille asiakkaille, sähköpostimarkkinoinnilla, erilaisilla kilpailulla, jolloin me pystytään aktivoimaan sitä meidän liidivarantoa ja keräämään niitä mahdollisia potentiaalisia asiakkaita. Hyvää tekstiä, tietenkin siis informaatiota siitä, eli mitä me tarjotaan meidän mahdollisille asiakkaille, ja se pitää koko ajan siinä viestissä miettiä se, että me tarjotaan ja istutaan niiden mahdollisten asiakkaiden housuun, eli mikä heille on se lisäarvo siinä markkinaviestissä. Sen jälkeen periaatteessa tehdään killeri tarjous ja lähdetään myymään. Ja verkossa kun puhutaan, että tehdään markkinointia, niin äärimmäisen tärkeää on se, että me pystytään painamaan verkossa kustannukset alas, jolloin me pystytään tekemään huipputuloksia. Eli me optimoidaan sitä meidän verkossa tapahtuvaa markkinointia. Ja tätä prosessia toistetaan riittävän kauan, että se niin sanotusti tuo positiivisen kassavirran. Eli jos lähdetään vähän paneutumaan noihin osatekijöihin, mitä äsken tuossa alustuksissa kerroin, eli siinä ei varmaan kaikille avautunut oikein, mistä tässä hommassa on kysymys. Eli ensimmäisenä, kun me lähdetään Venäjän markkinalle, meidän pitää tuntea se meidän kohderyhmä. Eli sehän on erityyppinen kohderyhmä kuin Suomessa. Sen jälkeen me tarvitaan siihen meidän verkkokauppaan tai palveluun, jota me tarjotaan niille potentiaalisille asiakkaille. Eli me tarvitaan sitä liikennettä, missä tuosta tuli aikaisemmin Yandexista oli puhetta. Eli siellä on liikennettä jaossa, Googlessa on liikennettä jaossa, monessa paikassa on verkossa liikennettä jaossa.
jota pitää hyödyntää siinä, että me pystytään tekemään mahdollisia tuloksia verkkopalvelussa. Tämän jälkeen meidän pitää miettiä siinä verkkopalvelussa, että miten me optimoidaan siis se meidän toimintamalli, eli tehdään mahdollisimman paras kate siinä toiminnassa. Eli seurataan ja optimoidaan. Ja se on oikeastaan niin kuin se kaikkein tärkein osatekijä, eli se, että miten me pystytään tekemään sille oikealle kohderyhmälle riittävän laadukasta palvelua, jotta me saadaan näin halpaa liikennettä, ja sen jälkeen me sitten optimoidaan se palvelu, että se tuottaa meille riittävän katteen. Jos kohderyhmästä puhutaan, että mikä siis on Venäjän kohderyhmä, eli siis siellä on noin 300 miljoonaa ihmistä, jotka puhuu venäjän kieltä. Venäjällä on 144 miljoonaa ihmistä, Moskovassa 15-20 miljoonaa ihmistä, jotka on suurin piirtein riippuu miten lasketaan, ja Pietari tietysti 260 kilometriä, tai 360 kilometriä Helsingistä ja tästä huomattavasti vähemmän. Niin siellä on samankokoinen markkina kuin Suomessa. Mutta tässä on yksi pointti, että jos me lähdetään Venäjän markkinalle, näin ainoastaan 4,9% puhuu niistä englantia. Me ollaan suomalaisina totuttu siihen, että me pystytään tekemään ja hyvin paljon käytetään englanninkielistä sisältöä verkossa, luetaan sitä sujuvasti, me puhutaan englantia, mutta Venäjän markkina on täysin erilainen. Eli se homman pitää pystyä tekemään venäjän kielellä. Se on oikeastaan näitä ensimmäisiä starttauspisteitä, että me pystytään lähteä rakentamaan sille kohderyhmälle järkevää markkinointia. Ja asiakaspalvelu luonnollisesti myös venäjän kielellä, mutta sekään ei ole niin tärkeä asia, eli siis, että me pystytään palvelemaan myös asiakkaita englannin kielellä vastaamaan niille. Ja me voidaan käyttää esimerkiksi Google Translatoria, niin me ymmärretään mitä he kertoo. Mutta että se palvelu, jos me halutaan myydä, niin se on oltava venäjän kielellä. Kulttuuri on hieman erilainen kuin Suomessa. Eli kun ihmiset lähtee matkalle ja siis kenellä on niin sanotusti mahdollisuuksia siihen, ja Venäjällähän löytyy, Pietarissa, Moskovassa löytyy hyvin paljon rikkaita ihmisiä, joilla on ostovoimaa. Niin se kulttuuri on erityyppinen, siellä halutaan silloin myös, vaalitaan sitä laatua ja ollaan valmiita maksamaan. Ja halutaan myös näyttää. Esimerkiksi jos puhutaan venäläisistä naisista, niin siis me huomataan, että pukeutuminen, siellä luisvuittolaukut pitää olla, jos siihen on mahdollisuuksia. Se kulttuuri on hieman erilainen kuin Suomessa. Eli meidän pitäisi puhutella sitä kohderyhmää, eli kun me ymmärretään se, että mikä meillä on siis se kohderyhmä siellä Venäjällä, niin sen jälkeen meidän pitäisi pystyä siis kertomaan sille jotakin semmoista, josta se saa itse lisäarvoa. Eli jos me puhutaan siis liikenteestä ja puhutaan siitä, että tehdään markkinointia, niin mä en tiedä kuinka moni tietää, mitä tarkoittaa CTR. 1-2 ihmistä, eli valataanpas vähän sitä asiaa. Eli se tarkoittaa sitä, että kun meillä on markkinointia esimerkiksi Googlessa, display-verkossa tai Googlen hakupalvelussa, eli kuinka monta kertaa meidän pitää näyttää sitä mainosta, jotta se ihminen klikkaa sitä. Ja tämä on yksi äärimmäisen tärkeä asia, kun puhutaan verkkomarkkinasta, että meidän pitäisi pystyä rakentamaan se meidän mainos ja se markkinakampanja niin, että se puhuttelee sitä kohderyhmää, jolloin me pystytään painamaan kustannukset alas. Ja mainoksessa on näin, niin mä oon esimerkiksi Facebookissa ajanut aika paljon liikennettä, oon ajanut display-verkossa Venäjällä liikennettä, näin, niin siellä on se kuva, se banneri tai se kuva, joka on siinä mainoksessa, niin sen puhutteluarvo on noin 70% siitä, mitä me näin ollaan tarjoamassa sille. Eli se on äärimmäisen tärkeää, että me tuodaan sille oikealle kohderyhmälle oikein näköistä informaatiota ja lähdetään rakentamaan se meidän markkina sillä tavalla, että me pystytään kohdentamaan se oikein. Eli jos ajatellaan näin, että me tarjotaan kalastusmatkoja näin, niin tietenkin se meidän pitää pystyä tarjoamaan siis sille matkailijalle siihen liittyvää materiaalia hyvin tarkasti kohdennettuna, eikä yrittääkään tehdä sitä verkossa tapahtuvaa markkinointia, että me tehdään kaikille kaikkea. Silloin me ei puhutella sitä kohderyhmää, jolloin meidän kustannukset siinä verkkomarkkinoinnissa nousee sille tasolle, että se ei ole kannattavaa. Esimerkiksi lapsista, niin ei me silloin tietenkään alppihiihtoa, se ei ole perhelaji ja näin poispäin.
Eli mitäs lähtökohtana, jos me lähdetään siihen näin, että jos meillä halutaan tehdä bisnestä verkossa, niin siis se liikenne on se kaikkein A ja O. Eli siis sitä meidän pitäisi saada siihen meidän verkkopalveluun, siihen verkkokauppaan tai siihen meidän näin, Facebook-sivulle tai muuhun, mihin paikkaan me halutaan siis sitä markkinointia tehdä. Mitä tämä liikenne sitten on? Tiedättekö, mitä liikenne on? Kävijöitä. Kyllä, eli se on potentiaalisia asiakkaita. Eli jos me halutaan tehdä bisnestä verkossa, niin sinne pitää saada liikennettä, eli klikkejä. Eli jos me halutaan saada siitä kohderyhmästä irti niin tehoja, niin meidän pitää saada siitä myös tietenkin meidän verkkokauppaan liikennettä. Tämä on yksistään ainoastaan matematiikkaa. Eli jos me ajatellaan, että me halutaan vuokrata hotellia tai me halutaan vuokrata mökkejä, niin meidän pitäisi pystyä ohjaamaan se liikenne niin kuin oikein näköiselle sanomalle. Eli meidän pitäisi tuoda ne potentiaaliset asiakkaat Googlesta, Googlen hakukoneesta, maksetulla mainoksella, display-verkosta Venäjällä toimii erittäin hyvin, jolloin me pystytään tuomaan sille verkkokaupalle mahdollisuuksia niin menestyä. Tämä on markkinointia. Tämä on perusasioita samalla tavalla kuin markkinoinnissa tehdään lehtimainontaa, printtimainontaa, niin mehän haetaan sieltä niitä potentiaalisia asiakkaita. Ihan sama asia on kysymyksessä. Ja tässä on itse asiassa niin kuin hyvä huomata, eli siis Suomessa käytetään minun omien niin kuin kokemuksien mukaan esimerkiksi matkailupuolella näin, niin huomattavasti enemmän maksettua markkinointia kuin Venäjällä. Eli siis mä oon löytänyt tämmöisiä rahataskuja Venäjältä ja siellä on paljon halpaa liikennettä jaossa. Eli me pystytään sitä kautta rakentamaan bisnestä. Eli sehän on näin, eli ensimmäinen tietenkin edellytys, me lähdetään tekemään asioita verkossa, niin nehän perusasiat on oltava kunnossa. Eli me pystytään lähteä rakentamaan siis tuloksellista markkinointia. Ihan samalla tavalla, jos me rakennetaan tuloksellista markkinointia niin kuin printtimediassa tai muussa mediassa, niin perusasiathan pitää olla kunnossa. Että me pystytään lähteä sitä tekemään. Siellä pitää olla ne kotisivut kunnossa, että siis näyttää ja me tuodaan sitä fiilistä niille ihmisille, jotka laskeutuu sinne meidän kotisivuille. Tietenkin kampanjaidea, eli jotakin muuta uutta pitäisi pystyä tarjoamaan niille ihmisille. Ja se kampanjan pitäisi olla sen tyyppinen, että se koskettaa. Eli me kosketetaan sitä kohderyhmää. Siellä on tietenkin logoasiat, tämmöiset on oltava kunnossa. Jos meillä on Facebook-sivusto, meillä on siellä näin paljon tykkääjiä ja näin poispäin. Mutta se ei itsessään tuo bisnestä. Verkossa ei tuoda bisnestä, jos meillä ei ole siellä liikennettä. Eli niin ihan samalla tavalla kuin muussakin markkinoinnissa, niin tulothan tulee siitä, että myynti miinus mainoskolot, niin siitä tulee meille se tulos, mitä me saadaan yrityksen kassaan. Tämä on hyvin yksinkertainen asia, eikö niin? Eli tuloksia pitäisi saada aikaiseksi. Ja tämä on itse asiassa äärimmäisen mielenkiintoinen asia, kun me pystytään sitä seuraamaan. Me voidaan rakentaa siis tuloksia omalla työllä ja omalla osaamisella. Ja oppimiskäyrä on huima. Eli liikenteen generoiminen. Eli siis meidän pitää ohjata sitä liikennettä, siellä on bisnestä verkossa. Eli otetaan sitä liikennettä näistä medioista, esimerkiksi Googlesta, Google AdWordsille. Otetaan niitä hakusanoja, mitä Niina näytti tuossa näin, eli otetaan ne hakusanat käyttöön. Tehdään sitä liikennettä sähköpostimarkkinoinnilla. Varmaan jokainen saa erilaista sähköpostimarkkinointia tänä päivänä sähköpostia vähän liiankin paljon. Mutta se sähköpostimarkkinointi on äärimmäisen tehokasta, jos se tehdään oikein. Eli me tuodaan jotakin semmoista lisäarvoa sille lukijalle, eikä se ole suoraan sitä myyntiä. Sosiaalinen media on siis, teillä oliko huomenna on siitä asiaa ja siis tänä päivänä sosiaalinen media on hyvin paljon kartalla, että sosiaalisessa mediassa pitäisi kaikkien olla ja sosiaalisessa mediassa pystytään tekemään niin uskomattomia tuloksia. Näin on. Sillä saadaan uskomattomia tuloksia, sillä saadaan paljon liikennettä. Ostamalla liikennettä, eli se on yksi helpoin tapa
tehdä näin niin bisnestä verkossa. Niin kuin meillä oli äsken tuossa toi yksi esimerkki siitä, että se lahtelainen näin, niin yritys näin, niin periaatteessa tekee bisneksen verkossa ja kasvaa voimakkaasti. Se on ainut mahdollinen tie tehdä näin niin nopeasti kasvava yritys, jos me tehdään bisnestä verkossa. Me pystytään saamaan pienillä investoinnilla uskomattomia tuloksia. Toi Google Display-verkko on näin, niin erittäin mielenkiintoinen asia ja se on semmoinen Venäjällä varsinkin näin, että siis siellä on hyvin paljon niin saatavilla sitä liikennettä ja pystytään saamaan potentiaalisia asiakkaita hyvällä hinnalla eli edullisesti, jolloin me pystytään optimoidaan meidän sitä yrityksen tulosta. Eli mennään siihen kohta. Olkaa pikkusen aikaa kun odotatte, niin mennään eteenpäin. Eli miten tehdään verkossa tuloksia, eli ROI. Tiedättekö mitä tarkoittaa ROI? Kyllä, ja tähän pitäisi olla meidän yritysliiketoiminnassa se yksi päätekijä ja kantava voima, että mikä on siis meidän sijoitetun pääoman tuotto. Kun me sijoitetaan johonkin markkinointiin, niin minkä verran me saadaan sieltä rahaa takaisin. Ja tämän nostaminen sille tasolle mahdollistaa nopean kasvun, kannattavan liiketoiminnan, jolla pystytään vielä tekemään korkeampia tuloksia. Mutta tässä yksi asia, eli siis nämä perusasiat on tietysti oltava verkossa, kun tehdään asioita, niin olla kunnossa. Eli meidän pitää ymmärtää ne perusasiat, ja jotta me pystytään rakentamaan siellä verkossa näin niin kannattava liiketoiminta. Minä pikkusen yritän avata teille tätä asiaa. Mulla on äärimmäisen vähän aikaa. Ja niin kaikkea tietenkään en kerkeä käymään tässä läpi, että mitä tämä business verkossa tarkoittaa. Mutta että toivottavasti te saatte pientä avausta siihen, että minkälaisia mahdollisuuksia on rakentaa kannattavaa liiketoimintaa verkossa Suomessa ja Venäjällä. Eli faktahan on tässä. Eli tulot myyntiin miinus mainoskulut. Eli siitähän tulee meidän se yrityksen liikevoitto. Et kun me tehdään markkinointia, niin meidän pitää saada sitä markkinointi kannattavaa. Jos me tehdään esimerkiksi normaalisti printtimediaa, tehdään markkinointia lehtimainonnalla, muulla mallilla, niin mehän tehdään sitä markkinointia niin, että me ei tiedetä, että kumpi puoli siitä markkinoinnista tuo tuloksia ja kumpi puoli menee niin sanotusti vessanpöntöstä alas. Tämä oikeastaan ihan muuttuu tämä markkinointi näkökulma, kun me tehdään verkossa markkinointia, kun me pystytään seuraamaan sitä verkossa tapahtuvaa markkinointia huomattavasti tarkemmin. Me pystytään tekemään siitä markkinoinnista kannattavaa ja me tietenkin karsitaan se 50%, joka ei toimi. Eli tässä oikeastaan vähän nähdään, mitä on ROI. Eli pikkusen jos avataan, tämän mä otin tuosta meidän Googlen ja AdWordsin tilistä, niin me nähdään esimerkiksi tuossa, että miten suuri vaikutus on sillä, että me tehdään oikealle kohderyhmälle oikealla hakusanalla. Otin sieltä nyt ne hakusanat, en laittanut siis niitä mukaan, mutta tässä me nähdään, että toi conversion rate tarkoittaa siellä, että montako kävijää me on tarvittu, että me on tehty yksi kauppa. Tämä on ihan oikeasta elämästä. Ja tässä me huomataan se, että mitä on markkinoinnin optimoinnilla pystytään saavuttamaan. Eli jos ajatellaan näin, että me maksetaan liikenteestä ja se on maksettua liikennettä, jos me pystytään nostamaan sitä tulosta niin, että me tehdään sillä liikenteellä suurempaa tulosta, niin meidän liiketoiminta voi hyvin. Eli tämähän on tämmöinen paraattoteoria siitä, että 20% mitä me tehdään, niin tuottaa 80% meidän tuloksista. Se on ihan sama verkossa, eli siellä kun tehdään toimenpiteitä, niin 80% siitä aiheuttaa kustannukset. 80% kustannuksia tulee sieltä ja 20% tulee 80% tuloksesta. Ihan perus sama teoria, mikä toimii monessa muussakin asiassa.
Eli verkkomainontaa, eli siis miten sitä tehdään sitä verkkomainontaa. Eli siis se on näin, oltava yksi ihminen, joka vastaa siitä. Eli siellä on tietenkin tarvitaan hieman osaamista, mutta tämän oppimiskäyrä on ihan valtava. Eli se, että me pystytään niin kuin hyvinkin pienellä panostuksella oppimaan paljon siitä, miten se verkko toimii, miten se markkina toimii. Eli me tarvitaan satoja mainoksia. On totuttu siihen, että me tehdään näin yleisesti printissä yksi mainos ja odotetaan, että se tekee tuloksia. Tässähän on sama tilanne näin, että me tarvitaan niitä 100 mainosta, että me saadaan sieltä se 20-80. Ja sen takia meidän pitää tehdä niitä mainoksia riittävä määrä. Niiden mainoksien tekemiseen ei tarvitse käyttää kuin 2 minuuttia aikaa, mutta mietitään minkä näköinen sanoma ja mille kohderyhmälle, jolloin me pystytään käymään ja tekemään siitä järkevää siitä markkinoinnista. Eli se mainoksen pitäisi puhutella sitä kuulijaa. Jos se mainos ei puhuttele kuulijaa, niin kuin aikaisemmin kerron siitä, että se mainoksen niin CTR, eli se montako kertaa sitä mainosta pitää näyttää, niin miten monta näin klikkiä me siitä saadaan. Tällä on ihan suora vaikutus siihen, että mikä on se mainoksen hinta. Eli sen pitää puhutella sitä kohderyhmää, jolloin me saadaan siitä tuloksia aikaan. Meidän pitäisi analysoida niitä tuloksia. Hyvin monesti kun me tehdään printissä markkinointia, niin tuloksia analysoidaan 2-3 kuukauden jälkeen ja katsottiin, että tuliko sitä markkinoinnista paljon tappiota vai tuliko siitä jotakin lisäarvoa. Mutta verkossa me pystytään näkemään päivässä se, mitä tämä vaikuttaa meidän markkinan tekeminen. Mitä se vaikuttaa, kun me tehdään verkossa markkinointia. Miten ne meidän toimenpiteet vaikuttaa siihen tulokseen. Eli testataan sitä, että miten se markkina toimii meidän tuotteeseen palveluun. Eli ajetaan myös sit markkinointivarantoja, eli ei välttämättä tehdäkään sitä markkinointia niin kuin on monesti totuttu, että mennään kassan kautta. Eli se on mahdollista myös rakentaa sitä markkinoinnista pitkäkestoisempaa ja niillä saavutetaan huomattavasti suurempia tuloksia. Eli annetaan sille kohderyhmälle jotakin lisäarvoa, jolloin ne on valmiita tekemään se ostopäätöksen. Tietenkin tuo on esimerkiksi, jos me puhutaan siitä, että tehdään suora myynti kassan kautta, tietenkin se kuulostaa äärimmäisen hyvältä. Sehän on se ideaalitilanne, että kaikki ostaisi, niin mehän ollaan silloin kaikki rikkaita. Mutta näinhän se ei tietenkään siis tosimaailmassa ole. Eli silloin meidän pitää miettiä se, että mikä on siis se meidän markkinavarantojen. Teidän olemassa olevat asiakkaat, potentiaalisia asiakkaita haetaan verkosta, jotka on teidän joko Facebookissa, sosiaalisessa mediassa, jonka kanssa te käytte keskustelua, tuotte jotakin lisäarvoa, kerrotte itsestänne, mutta ette välttämättä myy heti suoraan. Eli annatte jotakin, niin silloin ihmiset on valmiita myös sen ostopäätöksen tekemään. Ja tämän markkinoinnin kannattavuus on vielä suurempi kuin kassan kautta. Eli verkkomarkkinointihan on sitä, eli liikenteestä on kysymys ja niin meidän pitää ohjata oikeita ihmisiä. Se, että jos me ohjataan siis hirveän määrä liikennettä ja ne on semmoisia ihmisiä tai liikenne, se on väärää liikennettä, niin mehän maksetaan siitä ja me ei saa tuloksia. Eli tässä on esimerkiksi, me pystytään kohdentamaan hyvin tehokkaasti sitä verkossa tapahtuvaa markkinointia iän, sukupuolen, maantieteellisen sijainnin, kielen perusteisesti. Eli minkälaista mainosta me tuodaan millekin ihmiselle ja millekin kohderyhmälle. Eli keskeyttävä mainonta on erityyppistä. Eli keskeyttävä mainonta tarkoittaa just sitä display-verkkoa. Eli se tarkoittaa sitä, että me annetaan niitä mainoksia, siis esimerkiksi kun te surffaatte verkossa jossakin blogisivustolla, jossakin sivustolla, Facebook, hyvä esimerkki keskeyttävästä mainoksesta siihen, että teille tulee niitä mainoksia, mutta te ette ole hakenut suoraan niin kuin Googlesta näppäilyä, että varaappas mökki, vaan teille esitetään niitä mainoksia määrättyjen kohderyhmätietojen perusteella, eli teidän kielen mukaan, teidän sijainnin mukaan ja niin poispäin.
Ja tällä niin pystytään tuomaan siis erittäin tehokkaasti paljon liikennettä. Verkkosivusto. Esimerkiksi Venäjällä display-verkko toimii äärimmäisen hyvin. Suomessa esimerkiksi on vähän ongelmana display-verkossa se, että kun mä äsken puhuin siitä, että se kuva on se 70% siitä mainoksen tehosta, niin me pystytään Venäjällä esimerkiksi tuomaan näin display-verkon kautta kuvamainoksia hyvin tehokkaasti eri blogeissa, eri sivustoissa, missä on paljon vierailijoita. Ja tällä hetkellä se hinnoittelurakenne siinä display-verkossa on erittäin mielenkiintoinen. Eli jos varsinkin me rakennetaan siis meille niin sanotusti näitä markkinointivarantoja, eli me kerätään niitä potentiaalisia uusia asiakkaita verkosta meidän yhteisöön, joko Facebookiin tai meidän postuslistalle, sähköpostimarkkinointilistalle, niin silloin me pystytään hakemaan sieltä äärimmäisen edullisesti mahdollisia asiakkaita, joille me lähdetään tekemään sitä määrätietoisesti sitä asiaa eteenpäin ja me tehdään se killeridiili, jolloin me tehdään se kauppa. Eli verkossa tapahtuu tuo markkinointi, niin se on tarkkaan kontrolloitavissa ja optimoitavissa. Eli siellä pystytään tekemään äärimmäisen korkeita roita. Eli toi on mun tämmönen niin kuin minimisääntö, että 1 sijoitettu euro pitää tuoda 2 euroa mulle takaisin, niin kun mä lähden tekemään verkossa markkinointia. Ja tämä on näin, niin mä seuraan niitä, eli periaatteessa mä tapaan kaikki semmoiset kampanjat, jotka ei tuota riittävästi. Eli siinä pitää olla tuloksia. Mitä sitten se tehokas verkkomainonta on? Eli siis kuva on se 70% siitä tekemisestä. Ja jos me pystytään ajamaan tehokkaasti liikennettä, esimerkiksi me pystytään tekemään sitä Venäjällä, näin erilaisista sivustoista, me pystytään sitä display-verkolla ajamaan sitä keskeyttävää mainontaa, ja me silloin pystytään nostamaan niitä kuvia, eli kalastukselle, eli jos ajatellaan vaikka nyt, lähdetään niin konkreettisesti liikkeelle siitä. Meidän tuote on kalastusmatkat. Me otetaan ja valitaan display-verkosta sellaiset aihealueet, jotka on kalastusta. Me jaetaan sinne äärimmäisen kiinnostavaa kuvamateriaalia. Me testataan niitä eri kuvia, mitkä toimii, minkä tyyppiset kalastuskuvat toimii siellä, mitkä tuottaa kaikkein parhaiten konversiota, eli tulot miinus mainoskulut. Jolloin me pystytään tuomaan sinne oikeasti semmoisia asiakkaita, potentiaalisia asiakkaita, jotka tekee meille sen tuloksen sitten niin sanotusti, kun ne tekee sen ostoksen. Otsikon merkitys on hyvin tärkeä, eli se on 20% siitä mainoksen tehosta. Ja sen oikeastaan sillä loppujen lopuksi sillä mainostekstillä, mitä siellä on, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Meidän pitäisi kohdentaa se kuva siihen oikeaan kohderyhmään, antaa sinne jotakin fiilistä, minulle jotakin lisäarvoa. Ei teille siis, jos te olette myymässä jotakin. Eli meidän pitäisi pystyä tuomaan jotakin semmoista fiilistä, että mä oon valmis tekemään sen ostopäätöksen nyt heti. Jos me ei saada sitä ihmistä, joka tulee meidän verkkokauppaan tai verkkoportaaliin, jos me ei saada sitä tekemään jotakin toimenpidettä, mitä me halutaan. Tekemään sitä ostosta tai tekemään jotakin, että me voidaan palata siihen ihmiseen. Se on niin sanotusti menetetty diili. Me voidaan rakentaa tietenkin myös brändimarkkinointia. Eli ajetaan silloin liikennettä verkkoon, mutta jos me puhutaan niin kuin, tuloksellisesta markkinoinnista, niin brändimarkkinointi on siis se iso kysymysmerkki siinä, että se on pitkällä juoksulla. Me saadaan tuloksia siihen. Mutta jos meillä on rajattu budjetti, me halutaan tehokkaasti tehdä verkossa rahaa, niin meidän pitää miettiä se, että mikä on meidän budjetti ja miten me maksimoidaan se tulos. Eli laskeutumissivu. Tämä on siis, jos mä katson esimerkiksi Googlesta, haen mökkejä, vaikka mökkihakusanalla. Jos te katsotte Googlesta mökkihakusanalla ja klikkaatte niitä mainoksia sieltä, niin tiedätkö minne ne menee? Kaikki ohjataan sinne siihen portaalin etusivulle. Sulla on 1 miljoona vaihtoehtoa sen jälkeen tehdä siinä, että minne sä ohjaat nyt sitten sen ihmisen. Eli siis tämähän on se pointti siinä, että meidän pitäisi ohjata se
ihminen semmoiselle paikkaan siinä meidän sivustossa, jossa me maksimoidaan se tulos. Eli sille laskeutumissivulle. Eli meidän pitäisi saada tekemään se ihminen jotakin, mikä tuottaa meille joko niitä markkinointivarantoja, tai se tuottaa suoraa kauppaa, eli kassan kautta. Ja tämä tietysti pitäisi tehdä kustannustehokkaasti. Se pitäisi olla yksinkertainen, eli siis siellä ei pitäisi olla liian paljon toiminnallisuutta, siellä ei pitäisi olla liian paljon vaihtoehtoja, siellä pitäisi olla vain se yksi pointti, mitä me halutaan sen tekijän tekevän, jos me halutaan tehdä sitä tehokkaasti. Siellä on erilaisia niin kuin, psykologisia vaikuttamisen keinoja, eli siis lauman paine, eli jos meillä on iso yritys ja meillä on paljon asiakkaita, niin meidän pitää tuoda esille sitä, että nämä muutkin on ostanut. Eli tuodaan niitä use caseja, ihmisiä. Että nämäkin ihmiset on tehnyt tämän ostopäätöksen. Tietenkin siellä on toinen asia, tietysti niukkuus. Jos me puhutaan esimerkiksi luksustuotteista, niin siellä on hyvin monesti, niin halutaan myydä sitä niukkuutta, että tämä ei olekaan niin helppo ostaa. Ja sekin toimii. Ne on ihan perusasioita niin kuin markkinoinnissa. Miten näin markkinoinnissa rakennetaan sitä viestiä. Se ei saa olla monimutkainen, se pitää olla hauska. Mitä sitten huono mainos on? Yleisesti aika monesti on niitä huonoja mainoksia. Tietysti siellä on hyviä mainoksia ja siis ne hyvät mainokset, niin kuin esimerkkinä oli siis se Horse, niin ne tekee jotakin eri tavalla kuin muut. Ne kasvaa nopeasti. Sama on tietysti meillä, eli jos me tehdään sitä, me kasvetaan aika nopeasti tämän kanssa. Eli siis se mainos pitäisi, ei ainakaan pitäisi olla niin siis epäselvä. Meidän pitäisi tuoda sille meidän henkilölle, joka tulee sinne. Jos ajattelette itteenne, että miten siis, kun te olette ostamassa jotakin, sehän ei saisi olla liian monimutkainen. Teidän pitäisi saada heti 15–30 sekunnissa se juju kiinni, mistä tässä hommassa on kysymys. Ja jos se ei puhuttele kohderyhmää, konversio on taas huono, eli tulot on huonoja, eli myynti miinus mainoskulut, niin se meneekin heti negatiivisen puolelle. Monesti verkkosivut keskittyy siihen, että meillä on tuotteesta paljon matskua, eli mikäs meidän tuote, että minkälaisia ominaisuuksia meidän tuotteella on. Ei se oikeasti sitä lukijaa kiinnosta. Siellä ei ole kehotetta, että sen ostajan, potentiaalisen asiakkaan pitäisi tehdä jotakin. Tietysti hyvin yksinkertainen kääntää tämä homma taas toisinpäin. Eli mitä se on sitten se hyvä mainos. Eli siellä on tietysti selkeä se asia, mistä me ollaan niinku tekemässä, mitä me ollaan myymässä. Se on yksinkertainen. Siellä on se kehote, että sen henkilön pitäisi tehdä jotakin. Iso nuoli, tykkää minusta, tilaa tästä. Se ei tarvitse välttämättä olla maailman kaunein. Rumakin joskus myy. Eli se pitäisi keskittyä siihen, joka on se kohderyhmän edustaja. Jos meillä on kalastuksesta puhu, meidän pitäisi tuoda semmoisia fiiliksiä siitä, että miten se ihminen tuntisi siinä kalastuksessa hyvän olon tunnetta. Perhe on yksi hyvä asia. Tietysti siellä on myös seksikin myy, mutta se on taas vähän kyseenalaista. Ainakaan meidän bisneksessä näin, jos muuttaa luksusmökeistä, niin seksi ei ole välttämättä se kaikkein paras. Tietenkin siellä voi siellä mökillä ollakin paljon seksiä, mutta se on sitten toinen asia. Eli mainonnan optimointi, eli siis se, että mitä se tarkoittaa konkreettisesti, se, että miten me optimoidaan sitä mainontaa. Eli se on jatkuva prosessi. Me pystytään optimoimaan mainoksia, tekemään niistä mainoksista tuottavimpia, kun me tehdään sitä prosessiomaisesti. Ihan samalla tavalla, kun me tehdään jotakin niin yritystoiminnassa me tehdään sitä tuotetta, meillä on prosessi siihen, miten me se valmistetaan. Ihan samalla tavalla meillä on mainonnan optimointi, eli me optimoidaan sen mainoksen teho. Eli kun me löydetään sieltä hyviä mainoksia, ne jalostetaan niitä. Kun me löydetään sieltä huonoja mainoksia, niin me periaatteessa lopetetaan. Eli tämä on siis tämän verkkomarkkinoinnin yksi juju. Eli me pystytään reagoimaan äärimmäisen nopeasti.
jolloin me ei käytetä sitä meidän rahaa siihen huonoon mainokseen, jolloin me pystytään nostamaan meidän tuloja. Niin kuin äsken kerron sitä, eli 80/20 säännöstä, niin sehän toimii ihan samalla tavalla tässä asiassa. Eli 80% niistä mainoksista on huonoja ja 20% on killereitä. Ja otetaan mahdollisimman nopeasti ne huonot pois. Esimerkiksi Venäjällä on siis, itse on tykkään Venäjän display-verkostosta sen takia, kun siellä on äärimmäisen paljon liikennettä saatavilla. Eli pystytään ohjaamaan asiakkaita siis siihen määrättyyn kampanjaan, tekemään nopeasti näin, niin markkinointikampanja pystyy ja saadaan nopeasti liikennettä. Mut siellä on ihan sama tilanne, eli Venäjän display-verkossa siellä on paljon siis semmoisia saitteja, jotka ei ole tuottoisia minulle siinä bisneksessä. Eli mä joudun 80% niistä niin sanotusti poistamaan. Eli sama sääntöhän toimii myös siellä. Et tuodaan siis oikeasti sitä oikeaa liikennettä. Eli optimointi on siis, löydetään siis se oikea kombinaatio siihen. Mutta tietenkin se optimointihan, sitä voidaan tehdä 24/7 ja siis sehän ei ole tietenkään mitenkään järkevää. Eli se, että tehdään ne omat rajat siihen, että mikä on riittävä tuotto, miten me voidaan tehdä, että ne mainokset kannattaa, ja kun me ollaan päästy siihen, ruvetaan tekemään niin sanotusti sillä mainoksella tulosta. Eli vielä kerran miksi, eli siis 80% liikevoitosta syntyy 20% mainoksia, mitä sä teet. Eli sieltä pyritään löytämään niitä rahataskuja, jotka tuottaa meille lisäarvoa. Sen jälkeen, kun me löydetään joku osa, joka tuottaa meille lisäarvoa, niin maksimoida. Ajetaan niin paljon liikennettä kuin me pystytään, jolloin me pystytään tekemään verkossa uskomattomia tuloksia pienellä ajalla. Eli siellähän on paljon liikennettä jaossa. Niin kuin käytiin läpi, kuultiin tuossa Yandexissa, mitkä on niin kuin hakumäärät, Googlen hakumäärät Venäjällä. Nehän on ihan käsittämättömän isoja. Eihän me tarvita kuin oikeaa liikennettä, pieni osa siitä, niin se on kannattavaa se liiketoiminta. Tässä esimerkki siitä, eli miten me lähdettäisiin tekemään sitä hommaa. Eli siis mä nyt vuokraan luksusmökkejä. Ensiksi kun mä lähden tekemään kampanjan, niin mä ammun isolla haulikolla ja isolla suuttimella. Katon, että miten se markkina reagoi. Sen jälkeen mä katson sitä dataa, mitä se on se data tuonut mulle sisällään. Ja sen jälkeen lähdetään kohdentamaan ja tarkentamaan niitä mainoksia ja lähdetään ampumaan niin sanotusti tarkkuuskivärillä. Eli löydetään ne oikeat kohderyhmät ja se mainos. Eli siellä on se mainos ja kohderyhmä, jolloin me tehdään maksimaalinen tulos. Eikö yksinkertaista? Kyllä. Optimointiprosessi, eli siis siinä mennään taas se, että ammutaan sillä haulikolla, katsotaan mitä siis se tuottaa. Eli tässä on semmoinen kysymys, että meidän ei tarvitse polttaa siihen markkinointiin tuhansia euroja, vaan katsotaan se, että lähteekö se toimimaan, kokeillaan, jonka jälkeen me löydetään joku kombinaatio, joka siellä toimii. Eli kerätään se kohderyhmä huomio, eli nostetaan se CTR, eli tässä sen takia sitä CTR:stä, eli jos me ajatellaan niin kuin hakukoneita, niin hakukoneissahan on määrätyt hakumäärät, jotka on valtavia, niin hakukone niin sanotusti tykkää meistä, jos me pystytään kohdentamaan se meidän mainos oikein, jolloin hakukone antaa meille halvemman hinnan. Kaikki voittaa. Sen takia tämä perustuu siihen, että hakukoneella on määrätty näyttömäärä ja ne haluaa tietysti maksimoida myös sen ROIn, eli tuloksen. Jos sä oot tehokkaampi markkinoida, saat halvemmalla hinnalla kuin kilpailija, kaikki voittaa. Tämä toimii Facebookissa, tämä toimii Googlessa, tämä toimii joka niin sanotusti hakukoneessa. Eli fokusoidaan siihen, että mikä toimii. Me nähdään hyvin nopeasti se, että mikä hakusana toimii, kun me lähdetään tekemään Venäjän markkinoissa, niin kuin Niina näytti tuossa niitä hakusanoja. Katsotaan niitä hakusanoja, mitkä toimii ja mitkä ne ei toimi. Mistä tulee tulosta ja mistä ei. Tämän jälkeen uudistetaan se toimintaprosessi, ajetaan taas uudelleen ja uudelleen, katsotaan taas mikä toimii.
Ja sitten kun me ollaan päästy siihen tavoitteeseen, mikä me on asetettu, niin sen jälkeen ajetaan maksimaalinen liikenne, jolloin me nostetaan tulot ylös. Mä oon ihan varma tuosta, että mä teen 100 kertaa halvemmalla markkinointia verkossa, kun esimerkiksi sä voit ostaa Ilta-Sanoman etusivulta. Sen takia mun on pakko tehdä, kun mä haluan tehdä mahdollisimman suurta tulosta pienellä rahalla. Eli toi on niin mun sääntö, että 1 euro, sijoitettu euro pitäisi antaa 2 takaisin. Tämähän on sitten seuraava steppi siellä, kun me puhuttiin siitä, että kun me mennään normaalisti siis markkinoinnissa, että me mennään kassan kautta, niin meidän pitäisi miettiä sitä, että miten me pystytään tekemään kanta-asiakkaista, mahdollisista asiakkaista, eli niitä markkinointivarantoja hyödyntäen. Eli konvertoidaan ja tehdään sille asiakkaalle jotakin lisäarvoa. Eli annetaan jotakin. Ja tehdään ne asiakkaat onnelliseksi, jolloin ne ostaa uudelleen. Hei, selvennys tuota killer-diiliä, me ei olla niin... Killer-diili, eli siis sä tarjoat jotakin semmoista, eli mistä se asiakas ei voi kieltäytyä. Okay. Eli sä teet jonkun tarjouksen, koukutat sen. Eli sä oot antanut jotakin lisäarvoa kalastuksesta esimerkiksi, sä oot löytänyt oikein kohderyhmän, sä oot kalastusmatkailusta, kerrot sille, annat lisäarvoa ja kerrot siitä, miten kalastamisessa niin pystytään saamaan niitä isoja haukia. Ja sen jälkeen sä tarjoat sille, että nyt mulla olisi mahdollisuus päästä näin tämmöiselle kalastusreissulle. Tämä on ainoastaan sinulle nyt tänään, jolloin me saadaan tekemään se kauppa. Tämän mallisessa markkinoinnissa pystytään tekemään vielä parempia tuloksia, kun me tehdään verkossa suoraa myyntiä. Eli pannaan ihmiset onnelliseksi ja silloin me saadaan meidän uudelleen ne asiakkaat palaamaan tekemään meidän kanssa yhteistyötä. Tämä on ihmiseltä ihmiselle, eli siis verkko ei ole niin sanotusti kylmä paikka ja siellä, että kukaan ei näe toisiansa, vaan tämähän pitäisi pystyä rakentamaan niin, että me tarjotaan palveluita meidän bisnekseen ihmiseltä ihmiselle, jolloin me pystytään tekemään siis se ihminen onnelliseksi, jolloin me pystytään myös sitä ihmiseltä rahastamaan. Tässä on haasteita edessä. Tämähän on kysymys siitä, että tämä on jatkuva oppimisprosessi. Mä oon tehnyt 15 vuotta tätä hommaa. Se vaatii vähän rohkeutta, hulluutta, mutta oppimiskäyrä on äärimmäisen kova. Ja siis se on äärimmäisen mukavaa, kun näkee sen todellisuuden, että miten se työn tekeminen tuottaa tulosta. Jolloin me pystytään tekemään liiketoiminnasta kannattavaa tulosta eli roita. Siljoonia vaihtoehtoja, se on ihan fakta, eli siis kaikki epäonnistuu ja sen jälkeen pitäisikin epäonnistua, jolloin me pystytään oppimaan. Eli siis kun me epäonnistutaan, niin sen jälkeen niin me pystytään oppimaan ja tekemään siitä vielä parempaa. Eli sehän on investointi siihen koulutukseen, omaan oppimiseen. Ja ei se tarvitse itse asiassa, kun testataan, ajetaan 50 euroa, 100 euroa ja katsotaan toimiiko se, jos se ei toimi, niin muutetaan sitä. Siis se ei ole 10 000 markkinointikampanja. Se on itsestä omasta halusta kiinni. Että halutaanko me panostaa verkkoon. Matkailubisneksessä tänä päivänä, Niina, montako prosenttia? Suomessa 78% tulee verkosta. Pitäisikö me olla mukana siellä? Pitäisi varmasti. Eli sehän on riskisijoittamista. Ihan niin kuin samalla tavalla kaikki markkinointi, kaikki business on riskisijoittamista. Eli meidän pitää maksaa ensiksi ja sen jälkeen me voidaan tehdä tuloksia. Mutta sillä me pystytään maksimoimaan.